Mä oon Sini Garam-Haaga Helian ammattikorkeakoulusta ja tänään meillä on mukana meidän rahoitusasiantuntija Malla ja pohditaan yhdessä vähän EU-rahoituksia. Lähinnä siitä, että miksi yrittäjän kannattaisi niistä innostua, minkälaisia rahoituksia on edes olemassa, minkälaisia mahdollisuuksia ne voisi tuoda yrittäjälle ja tietenkin, että miten niihin pääsee käsiksi. EU:ssa on jaossa aika paljon rahaa, jota tietysti toivottavasti saataisiin kotiutettua Suomeenkin mahdollisimman paljon. Ja sitä on jaossa niin yritysliiketoiminnan kehittämiseen ja edistämiseen kuin tutkimukseen, innovaatioon ja kansainväliseen verkostoitumiseen. Haasteena on yleensä se, että yritykset ei välttämättä tiedä niistä tai että miten niitä voisi hyödyntää oman liiketoiminnan kehittämiseen. Mutta tänään tehdään siihen muutos. Ja siitä on meille kertomassa Malla, vähän avaamassa meille EU-rahoituksen kiemuroita ja mahdollisuuksia. Tervetuloa Malla. Kiitoksia paljon. Mä tosiaan työskentelen Haaga-Helian tutkimuspalveluissa ja tehtäväni on tukea tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotoimintaa. Kiitos. EU-rahoitus voi kuulostaa monelle myös ehkä itselle vähän möröltä, joten aloitetaan siitä, että mitä se TKI-rahoitus oikein on ja missä muodossa sitä on tarjolla? TKI, tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotoiminta, ja siihen on tosiaan hyvin paljon erilaisia instrumentteja EUn puolelta jaossa, nimenomaan kansainväliseen yhteistyöhön ja kotimaiseenkin. Ja jos ihan lyhyesti käydään tärkeimmät rahoitusinstrumentit, niin suurimpana niistä nousee Horisontti Eurooppa. Siinä on tyypillisesti erittäin suuria hankkeita, paljon euroja, suuria toimijoita, tyypillisesti suuria yliopistoja, korkeakouluja, tutkimuslaitoksia, suuryrityksiä. Sitten toinen tärkeä instrumentti on Erasmus Plus, joka tyypillisesti rahoittaa koulutusta, nuorisoa ja urheilua. Ja se on kansainvälistä yhteistyötä, jossa on paljon myöskin yrityksiä mukana. Se on hyvin tyypillistä tämmöinen korkeakouluvetoinen, mutta tosiaan yritykset monessa teemassa hyvin pystyvät olemaan mukana. Sitten on aluekehittämisen rahoitusta. Interreg on tärkein EUn aluekehittämisen instrumentti kansainväliseen yhteistyöhön. Siinä on erittäin paljon yrityksiä mukana sillä tavalla, että just yrityksiä eri maista ovat jonkun yhteisen teeman äärellä. Ja siitä sitten kotimainen vastaava on EAKR, eli kansallisesti jättävä rahasto, joka tukee alueellisia innovaatioita, erityisesti maaseutualueita. No noita on paljon. No mitä sitten, jos ajatellaan, että mitä konkreettisia hyötyjä ja mahdollisuuksia näistä voisi olla esimerkiksi, jos on vaikka uusmaalainen ruokamatkailuyrittäjä? Edut ja hyödyt ovat erittäin konkreettisia. Siis kaikki lähtee liikkeelle siitä, että yrityksessä pystytään identifioimaan, löytämään semmoinen jokin ongelma tai kehittämiskohde tai uusi idea, jotain hyvin konkreettista, joka tavallaan nousee siitä normaalitoiminnasta. Ja sitä halutaan lähteä viemään eteenpäin ja myöskin, että se idea on sen tyyppinen, että siihen luontevasti astuisi kuvaan se, että tehdään yhteistyötä muiden yritysten kanssa. Eli lähdettäisiin tämmöistä vähän toimialalähtöisesti, että siitä olisi toimialallekin hyötyä. Toki tietysti yksittäisille yrityksille myöskin. Eli tämä rahoitus on tyypillisesti päänavauksiin, uusille ideoille ja päänavauksiin. No sitten kun tämmöinen idea mahdollisesti hahmottuu, niin hankeyhteistyön kautta pystyy erinomaisesti verkostoitumaan sekä siihen oman alansa yrityksiin paikallisesti ja kansainvälisestikin. Ja sitten toki esimerkiksi just korkeakoulusektorin, jotka on sitten näissä kehittämishankkeissa tyypillisesti mukanakin. Ja näissä hankkeissa on mahdollisuus saavuttaa hyvää kansainvälistä näkyvyyttä ja paikallistakin näkyvyyttä, tunnettavuutta siitä, että toimitaan innovatiivisesti ja lähdetään ja pystytään kehittämään jotain uutta yhdessä. Rahoittajat myöskin itse tuovat Framille näitä hankkeita, joihin ne ovat rahoitusta antaneet, eli se näkyvyys voi sitäkin kautta hyvin lisääntyä. Ja konkreettinen etu on toki sitten ihan raha, eli EU-rahoitusta instrumentista riippuen voi olla jopa 100%. Tyypillisesti EU-rahoitus lähteessä se on ehkä tyypillisesti siellä 60, 70, 80% niillä vain.
Ja lopuksi ehkä sitten vielä se, että tämmöinen hankeyhteistyö, se, että tehdään toisten yritysten kanssa, korkeakoulun kanssa yhteistyötä, niin on mahdollisuus kehittää omaa osaamista. Ihan se yhdessä tekeminen, se, että vaihdetaan käytänteitä ja nähdään, miten muuallakin toimitaan ja ideoidaan ja kehitetään sitä asiaa yhdessä, niin siitä kyllä osaaminenkin kehittyy. No rahaa, päänavauksia, näkyvyyttä, kansainvälisiä verkostoja, osaamisen kehittämistä ei kuulosta yhtään huonolta. Olisiko sinulla antaa esimerkkejä, että mitä tämmöisissä TKI-hankkeissa on esimerkiksi saatu aikaiseksi? Todellakin nämä hankkeet on, niin kuin sanoit, päänavauksia ja uuden ideoimista. Että se konkretia lähtee niin kuin siitä, että jotain, mitä on tehty aikaisemmin yhdellä tavalla, niin löydetään siihen tapoja tehdä se halvemmin, tehokkaammin, vihreämmin, asiakkaalle jotenkin paremmalla tavalla. Eli se niin kuin monenlaisia tapoja mitata sitä, että mitä se kehitys niin kuin on. Ja juuri tämmöistä niin kuin yhteistyön kautta ja sitä tietoa jakamalla kahdenvälisesti, useanvälisesti voidaan oppia tuotteistamisesta, markkinoinnista, tuotekehittelystä, niin kuin monesta alasta ihan siitä teemasta riippuen, että ne tulokset tulevat paitsi sille yhdelle konkreettisesti siihen omaan toimintaan, niin kaikille samanaikaisesti. Ja sitten erittäin tärkeää näissä EU-hankkeissa on se, että ne tulokset ovat sitten myöskin niin kuin siirrettävissä ja kopioitavissa. Eli ne tulokset, mitä yhdestä hankkeesta niin kuin saadaan, niin se on ihan edellytyksenäkin, että se on niin kuin avoin tieto, ne pystytään jakamaan muille ja ne ovat sillä tavalla sitten kopioitavissa niin periaatteessa kenen tahansa muun toimijan, joka on samalla alalla. Eli sillä lailla just yritetään saada tämmöistä niin kuin suurta volyymiä siitä, ja se onkin tavallaan niin kuin tämän EUn TKI-rahoittamisen ydin, että tehdään tätä kehittämistoimintaa ehkä vähän niin kuin pistemäisesti, mutta kuitenkin ne kaikki tulokset tulevat niin kuin kaikkien käyttöön, että se on siinä se iso logiikka. Eli paljon hyötyä sekä itselle että muille. No miten yritykset pääsee kiinni tämmöisiin rahoituksiin? No todellakin. Tämä on EU-rahoitus niin kuin kokonaisuus, se maailma, niin sehän on siis aikamoinen viidakko. Ja siinä kyllä menee helposti usko, kun jos yksin lähtee sitä kenttää kaalaamaan, että tosiaan se tietoa on ihan valtavasti, niitä instrumentteja on paljon, niissä on osittain vähän omaa terminologiaakin ja tämmöistä, että se voi olla vähän hämmentävää niin kuin lähtee ihan niin kuin yksin ja itsenäisesti. Että mä näkisin se sillä lailla, että yrityksen kannattaisi niin kuin ensin pysähtyä sen kysymyksen äärelle, että mikä voisi olla se kysymys ja idea, se kehittämistarve, johon tämmöinen hanke mahdollisesti, tai jonka ympärillä tämmöinen hanke olisi järkevää perustaa, ihan vaan niin kuin se idea. Ja sitten siinä kohtaa niin kuin hakeutua esimerkiksi just Haaga-Helian kanssa juttuihin, eli Haaga-Helia ammattikorkeakouluna meillä on pitkät juuret siihen, että me keskustellaan yritysten kanssa ja sparrataan heitä tavallaan niin kuin, juuri tähän, että miten semmoinen abstrakti idea voidaan sitten konkretisoida hankeideaksi. Ja sitten pikkuhiljaa se työstetään niin kuin kohti sitä hankehakemusta, mietitään sitä konsortiota, kenen muiden toimijoiden kanssa se on järkevä tehdä paikallisesti kotimaassa, ja sitten just näitä kansainvälisiä kumppaneita etsitään, eli samantyyppisiä toimijoita muista maista, just tyypillisesti yritys, korkeakoulu ehkä parina, voi olla esimerkiksi useammasta maasta, se on niin kuin hyvin tyypillinen tapa. Ja sitten tosiaan se niin kuin hankekumppanuus voi laajentua sitten ihan niin kuin verkostoksi, että mitkä on sitten se vähän niin kuin se laajempi sidosryhmäympäristö, jossa se toteutetaan. Ja kaiken tämän ytimenä toki on niin kuin tieto siitä, että mikä on niin kuin se toimialan tilanne tällä hetkellä, mihin tämä uusi idea sitten niin kuin astuisi. Ja tieto tästä, että mikä se rahoitusinstrumenttien maailma on ja mikä instrumentti sitten olisi kaikkein sopivin.
Että tavallaan niin kuin se, jos palaan ihan tuohon ekaan, eli se yrityksen eka tavallaan se tehtävä on niin kuin löytää sieltä se kehittämisidea tai se kehittämistarve. Okei. No mikä olisi sitten helpoin tapa lähteä liikkeelle? Mikä on se ensimmäinen askel? Tosiaan, kun rahoitusmahdollisuuksia on hyvinkin paljon, niin tämä hyvä tapa nyt tässä ihan konkreettisesti lähteä liikkeelle on tämä meidän Vaikuttavat verkostot-hanke, jota Haga-Heliassa vedetään. Ja tämä hanke sai just tätä edellä mainittua EAKR-rahoitusta. Me Haga-Helian tiimissä me perehdymme ruokamatkailuun, eli konkreettisesti etsimme yhteistyökumppaneita yrityksiä ruokamatkailun alalta. Ja yritykselle tämän tyyppinen hanke on niinku just semmoinen hyvä hyppäysalusta, eli mukaan vaadiin sitten korkeakoulupartneri niinku kertoo ne askelmerkit siitä eteenpäin. Eli sitten yhdessä istutaan miettimään, mikä se idea voisi olla, miten sitä konkretisoidaan, mikä se olisi se konsortio, mikä se olisi se instrumentti. Tämä toki vie aikaa, että se aika täytyy siihen varata, mutta tämä on kuitenkin yhdessä kulkemista. Että Haga-Helia ammattikorkeakouluna on hyvin kokenut kumppani tämmöisenä kanssakulkijana. Että sillä lailla turvallinen yhteistyökumppani. Eli vaikka EU-rahoitus voi tuntua aika viidakolta, niin yksin ei tarvitse lähteä liikkeelle ja ammattikorkeakoulu voi olla tässä semmoisena kanssakulkijana ja kumppanina, jossa sitten yhdessä löydetään ne ratkaisut ja mahdollisuudet. No mitä jos olisit sitten uusmaalainen ruokamatkailuyrittäjä, niin mikä olisi tämän kaiken takeaway? Miten kiteyttäisit tämän? Mä kiteyttäisin sen niin, että EU-hankerahoitus on suuri mahdollisuus. Se on saavutettavissa, täytyy vaan niin kuin löytää se polku, kuinka sinne päästään ja tosiaan niin kuin, itseltä varata se sitoutuminen siihen niin kuin prosessiin. EU-rahoitusta on tosiaan paljon ja olisi aivan valtavan hieno juttu, jos siitä saataisiin yhä enemmän ja enemmän ihan konkreettisesti euroja sidottua myöskin niin kuin yritysten toiminnan kehittämiseen, koska se palvelee siinä, missä se voi palvella niin kuin korkeakouluyhteiskuntaa laajasti, niin ehdottomasti osa sitä on just niin kuin yritysten toiminnan tukeminen, yritysten uusien päänavauksien, aloitteiden, innovaatioiden tukeminen. Että olisi tosi hienoa, kun niitä päätyisi yhä enemmän ja enemmän myöskin tänne Suomeen. Ja tosiaan tämä tämmöinen hyvä tapa katsoa tätä on, että jotta yritys pystyy keskittymään siihen niin kuin omaan toimintaansa ja hahmottamaan sitä omaa kehitystarvetta ja sitä ideaa, niin me ammattikorkeakouluna sitten ollaan tässä niin kuin se rahoitusosaaja ja tavallaan niin kuin hallitaan se lainausmerkeissä hallinto. Eli silloin tämä on niin kuin hyvä työnjako, että me voidaan näyttää niitä askelmerkkejä ja yritys voi sitten keskittyä siihen niille oleelliseen. Että on ihan oikein kiva tapa tehdä yhteistyötä. No, kuulostaa hyvältä. Kiitos Malla. Ja hei, jos siellä ruudun takana kiinnostuit tästä ja oot esimerkiksi uusmaalainen ruokamatkailuyrittäjä, niin klikkaappa sitä linkkiä tai QR-koodia, joka näkyy pian ruudussa ja lähde mukaan. Kiitos. Kiitos.